Ryhmässämme on 26 itsenäistä pop-pankkia sekä verkossa toimiva vakuutusyhtiö Pop-Vakuutus. Kotimaisemamme on maaseudulla, mutta teemme olomme kotoisaksi myös kaupungin hälinässä, aivan kuten kaupunkeihin muuttavat ihmisetkin. Olemme asiakkaillemme läsnä niin konttoreissa, verkossa kuin mobiilissakin. Erityistä kiitosta olemmekin saaneet henkilökohtaisesta palvelusta. Koska pop-pankki on sopivan kokoinen, niin siellä pystyy helposti hoitamaan sekä yksityispuolen että yrityspuolen asiakkaat. Se on niin helppo ja joustava, nopea pankki. Pop-pankki on lämminhenkinen. Asiakaspalvelijana koen, että se parasta pop-pankissa on se henkilökohtainen asiakaspalvelu. Luotettava ja auttava. Et mulla on muutama kerran yritysura-aika ollut vaikea paikka ja olen saanut siihen kyllä heti avun. Ei ole tarvinnut lippuja ja lappuja kärätä kotikärjymässä. Homma on toiminut.